Mitä sä Ukki teet yleensä vapaa-ajalla? Kalastan. Tai sitten mä harrastan matkailua. Aika mielenkiintoista. Joo. Minnes yleensä matkailet? Kyllähän niin Norja on mun lempikohti. Ois kiva käydä itekin siellä. Joo, lähdetkö joskus mukaan? Voisin vaikka. Kyllä pääsin. Joo. Kyllä. Entäs sitten, ootko käynyt siellä kalalla? Sitä en oo kyllä harrastanut koskaan, koska tässä on vähän sellainen juttu, että sit kun mä matkailen, mä oon vähän niin kuin lomalla sit kalastuksesta. No sitä voi joskus testata. Siinä sä oot oikeassa. No, milloinkohan sitten seuraava matkareissu ois? No meillä on varmaan... Mä vähän luulen, että juhannus me ollaan jo siellä Norjassa, että... Onko siihen noin kuukausi aikaa? Toivottavasti vaan sitten tulee kiva retki. Tulee Ukki, mikäs olisi hyvä vedenlämpö, että tulee kaloja? Jaha, kyllähän se kesti lämpimällä vedellä kalaa aktiivinen. Esimerkiksi niin kuha, kyllähän se varmasti sitten, kun se yli 20 onnin pintaan tulee ihmettä. No sitten kun se on kuten. No mites sitten, minkälainen on niinku hyvä vauhti? Uisteluvauhtina on taimen tykkää silleen, tässä vesissä on järvessä, niin tässä ei kyllä taimenta ole. On kotona siinä, niin taimen tykkää ihan vauhdista, että se saa olla sellainen 4-5 kilometriä tunnissa. Mutta kuha taas tykkää hitaasta ja usein jopa sellainen, kun vähän pysäyttää vauhtia ja lähtee se, niin sitten kuha nappaa kiinni. Mutta kyllä se nyt saisi olla siinä niin kuin 3,5-4 kilometriä tunnissa. No, minkäs värinen siima on hyvä? No siimana hyvä on mun mielestä tollanen keltainen, mikä näkyy. Nää on keltaisia siimoja. Ja tämä siima on vähän jo auringonhaavistama, pitäisi vaihtaa. Se hauristuu nimittäin auringossa sitten haperoksi. Mut keltainen on minun makuun hyvä, mä näen sen. No sitten minkäs värinen värinen uistin on hyvä? No nyt mun pitää kysyä sulta, että mihin vuoden aikaa ja mille kalalle ja millaisessa vedessä? No vaikka nyt tässä kesäaikaan tämmöisissä vesissä, missä nyt ollaan. No kyllä mulle on onnistanut parhaiten täällä niin kultaisella kullanvärisellä, siitä on muuten ihan videoitakin sitten Ukin YouTubessa. Mutta kyllä toinen kova on semmonen niinku vihreä. Tässä kun on tällainen vähän samea vesi, niin kyllä vihreä uistin on ollut täällä yllättävän kova. Entäs sitten, että tarvitseeko täällä kovin paljon käyttää pinta- vai pohjauistinta? Kesäkuumalla niin ehdottomasti pinta. Silloin niin kuin ahventa ja kuhaa saa tosta pinnasta. No haukihan nyt käy vaikka tiskiharjaa, mutta
Joo. Sitten kun kuha on pohjalla, niin sitten mä kyllä on semmosilla syvänneuistimilla jopa sitä tuplalla vetänyt, että se menee varmasti syvä. Joo. No mutta sitten jatketaan kysymyksiä. Mikä jiki ja minkä värinen ja mikä paino voisi olla hyvä? Painosta sen verran, että mä suosittelisin tällaisessa, kun ei ole virtaava paikka, niin aika hyvä nyrkkisääntö on 1 gramma per metri. Joo. Aika yleinen niin kuin virhe, mitä jikissä tehdään, kun verkkaliikauksesta, niin on se, että käytetään niin kuin liian isoja painoja. Se jiki niin kuin ui paremmin kevyellä painolla. Eli jos on vaikka 7 metriä vettä, niin 10 on kyllä vähän liian paljon. Että mieluummin riippuu tietysti millaiseen kumiin sitten laittaa, mutta kyllä mä nyt laittaisin sitten 5 tai jotain sinne päin mieluummin. Kokeilisin kevyellä jikillä nyt ensiksi, ennen kuin liian raskaana painoa. No entäs sitten jikin väri? No minä olen onnistunut ihan kaikkein eniten saamaan täältä ihan valkoisella jikillä ja keltaisella jikillä, punaisella vähän vähemmän ja vihreällä en ikinä, vaikka niin kuin paikalliset kalamiehet sanoo, että vihreä on kova, mutta jikipäri mä en onnistunut täällä. Mikäs sitten Ukin mielestä on miten sitten varusteiden kanssa, miten kannattiin lähteä kalastamaan? Tällaista vetouistelua. Niin, tai tämmöstä lähtee veneellä. Joo. Mitä kaikkea kannattaa ottaa mukaan? No, kyllähän mä tykkään, että on vapatelineet, että vavat on kunnolla täällä, että ne ei oo niin sulla mistään täällä jalkojen välissä tai muuta. Niin kyllä hyvä vapateline, noi ei kalliita, niin vapateline on niinku ihan välttämättömyys sillain, että saat on niinku rento ollut. Sitten pitää olla mukana haavi. Ja tämähän on mun isän vanha haavi. Ja tää on muuten todella hyvä haavi, paitsi että tää on vanha, niin tää silloin vielä ollut kumihavaksia, niin tää on tällainen naruhavas. Niin tähän kyllä tarttuu sitten uistin pikkusen tiukkaan kiinni, että saa tehdä hommia niin, että irrottaa uistin tästä. Sen takia mä en niin mielellään sitten, kun nytkin on saatu pieniä kaloja, niin niitä niin haavita. Sitten siinä on hirveä homma nyppiä irti, mutta haavin mukana. Mä en tajua, miten joku lähtee kalaa ilman haavia. Niin. Ja sitten jatketaan. Sitten muita varusteita. Niin sämppäri, jos tulee ahventa, niin sä saat ne ahvenet veteen. Sumppu olisi kova, jos tuolla vedessä. Ja sitten pitää olla, kans ymmärrän niitä kalamiehiä, ketkä lähtee ilman pappi. No tää nyt on tämmönen lapi, mutta silläkin pärjää. Ja sitten pitää olla puukko, että saa kalan verestettyä. Siinä on tärkeimmät. Niin, ja sitten tietysti turvallisuutta ei pidä unohtaa. Eli kun on nää on kelluntaliivit. Uimataitolle riittää kelluntaliivi mun mielestä, mutta on silkkaa tyhmyyttä lähtee järville ilman kelluntaliiviä. No, siinä taisi sitten olla kaikki. Kiitos.